roskat siihen. Ja kaikki nuo roskat siihen. No, ne ei tuo kasaan päin. Tää heitellä pois. Niin, niin, mutta tuossa on vielä oksia karsimat. Mä katkaisen nuo latvat pois. Niin, niin. Pitää nuokin karsia tuosta. Oh.
nyt enimmät risuut mukki osake. Toukille ja sienille ja muille hyvää maattakautta kasvuolista. Thank you.
tälle päivälle kahvitunnin paikka. Voi kukaan.